Ensimmäinen kerran, kun astun Piabille, olin rakennussiivooja ja tällä hetkellä toimin tuotantoinsinöörinä korjauspuolella. Vuonna 2018 kesällä mä pääsin eka kerta Piabille ja toimin silloin rakennussiivoojana. Ja seuraavana vuonna hain ammattikorkeakoulun ja tapahtunut ihme, että pääsin sisään. Valmistuin 3 vuodessa ja valmistumisen jälkeen sovitin esimiehen kanssa, että oman osaamisen kehittämisen kannalta mun olisi hyvä toimia tuotantoinsinöörinä. No, tällä hetkellä tuntuu tosi hyvältä, että mulla on aika pitkä matka ja olen onnellinen, että nyt olen tässä.